Okei, aloitetaan lehdistötilaisuus ensimmäisestä puolivälieräottelusta Bisons Loimaa Riders Basket, joka päättyi vieraiden voittoon lukemin 70-96. Paikalla tällä hetkellä vierailijoista kapteeni numero 9 Matias Ojala, päävalmentaja Pesin Maksuun ja kotijoukkueesta numero 24 Emeli Hollo. Aloitetaan pelaajista vierailta. Matias, te tulitte kovaa peliä heti kättelyssä 2-14. Oliko siinä kova näyttöhalu heti alusta alkaen teidän joukkueen? No joo, nyt tiedettiin, että tämä ei ole helppo paikka pelaa ja jos me halutaan taistella voitosta, niin meidän pitää alusta asti pelaa kovaa. Ja meillä on vähän ollut tapana, että aloitetaan huonosti ja olla 10-15 pinnaa tappiolla, niin yritettiin nyt sitä kääntää vähän toiseen suuntaan ja saatiin pieni yllätys siinä ehkä tehtyä, mutta sitten Loimaa Paisossa tuli kyllä nopeasti takaisin, että oli sitä aika tiukkaa vääntöä kyllä. Joo, Paisos tuli sinne takaisin peliin, mutta sitten oikeastaan toisella puolella te menitte menojaan. Mitä sä näet, minkä takia te olitte tänään parempi? No mun mielestä pelattiin niin kokonaisuudessaan hyvin, heitettiin hyvin, tosi hyvin voisi sanoa. Et jos katsoo meidän edellistä pelien alkukauden tai kauden prosentteja, niin siihen verrattuna niin heitettiin nyt 45%, niin se antaa vahinko voittaa. Sanoisin, että me osoittiin tänään paremmin, mutta sitten lauantaina on uusi peli ja katsotaan, miten siinä käy. Joo, sitten vielä, miten kommentoisit omaa peliä, 16 pinnaa. Onko se sillä lailla, että kokeneet pelaajat playoffeissa parhaimmillaan vai? No, pikkuhiljaa vielä tyydessä. Joo, okei. Kiitoksia Matias. Siirrytään kotijoukkueen pelaajiin. Sitten kotijoukkueesta numero 24 Emeli Hollo. Raiders vei tänään voiton, minkä takia tulos on tällainen tänään? No joo, nyt oli kova peli, niin kuin sanoin itsekin, ja me ei oltu valmiita mätkäämään sitä. Tietty päästiin takaisin mukaan siihen, ja toinen puoli meni täysin heille, että ei oltu valmiina varsinkaan vahti päässä, että joo, ja toi vastustaja 45.8% 30 ei auttanut. Okei, puolivälijäräsarja kuitenkin vielä kesken, että mitään ei ole ratkaistu, niin miten tästä nyt noustaan sitten lauantain toiseen otteluun? Joo, katsotaan varmaan reenissä, mitä meni vikaan ja koitetaan fiksata ne asiat ja tullaan parempana sitten seuraavan pelin alusta asti. Okei, kiitos Emeli, päästetään sut kanssa suihkuun. Ja sitten vieraiden päävalmentaja Pesin Maksuuni. Voitto tänään Raidersille, oikeastaan vähän samanlainen kysymys kuin nämä aikaisemmatkin, että minkä takia tänään Raiders oli parempi? No me oltiin selvästi karsimallisia, mikä meillä oli aikaisemmin, mitä meille puuttui sinne kauden aikana. Ja nyt pelattiin, mitä Raiders pitää pelaa, eli 3-4 jopa 5 syyttöä siellä hyökkäys päässä. Ja sitten kun oli joku vapaa, löytettiin ja heitettiin sitä. Sisätänään onnistui 30 tauvasta yksi askelle eteenpäin ja toivomme, että se oli meidän esimerkiksi, mitä siellä lauantaina tulee. Piditte tänään Bisonsi 70. pisteessä. Olitteko te käynyt paljon läpi ennestään? Paljon käynyt läpi ennestään kotijoukkojen pelaamista, että osasitte tavallaan, tiesitte mitä sieltä tulee vai? Joo, me ollaan analysoitu kaikki. We watched the first video and we analyzed that and also we know when they are really tough and when they are not enough good, so we tried that with different method of the defensive. So today was working good, but you know, Saturday is a new day and everything. We will again check it tomorrow and the day after tomorrow and Saturday we'll see. Okay, thanks Pesin for your comments. Let's move to home team. Coach Mihailovic, your comments about the game. First, congrats to Pesin and the Riders about this win. They came out tough.
straight away from the beginning. We always liked the beginning already and made mistakes, even like during our periods when we came back and played good basketball, we still made mistakes that continued over the game and added up, and then at the end, like playing poor one-on-one defense, simple things, stuff like that, getting beaten by cuts. And then once it adds up, it's really hard like to stop them. That's a team that plays with a lot of self-confidence. That's a team that has a very good record after New Year, so it's actually one of the best teams of the league. And we allowed them to play with self-confidence, didn't stop that, and then it's like very hard to win a game. Okay, the series is not over yet. It's only 1-0. What are the main points to improve for Saturday's game? Yeah, first understand that exactly, that it's just 1-0. It's a new game on Saturday. We will analyze tomorrow straight away and see if there is really like a lot to improve or not. I think like we have to look strictly into that period when we definitely lost the game, when something happened and we didn't have it in, we were not even close to having it in control defensively or offensively. That's what we have to analyze now and then look like up forward like for the Saturday. Okay, thanks coach for your comments. Sarja jatkuu lauantaina Järvenpäässä.